Forward fighting! Ladies and gentlemen, let the fight begin! No, Jari Ramberg, miltä nyt tuntuu? Ihan hyvältä tuntuu, vaikka eihän tätä ihan täysin vielä käsitä. Tiedotusluontainen asia, että nyt kun urheiluura on jäänyt taakse, niin aika siirtyy Leklelle positiivisen juridiikan hommiin. No, mitä tästä urheiluurasta jäi käteen? 1 Euroopan mestaruus taekwondossa, 2 MM-hopeita ja 8 Suomen mestaruutta, jos oikein tuossa laskin. Haluatko paljastaa yksityiskohtia tämän siirron taustalla? No, Lekle vaikutti paikalla tuossa ihmisen ja oikkarinkin hyvä olla. Aloitettiin sitten sopimusneuvottelut ja... Mitkä ovat vahvuutesi uudella uralla? No, yleinen mielenkiinto yhtiö- ja vero-oikeutta kohtaan on ollut koulupenkiltä asti ja sitähän tässä hommassa tarvitaan. Onko sinulla vielä jotain terveisiä katsojille ja kannattajille? No, perisuomalaisen tapaan tehdään parhaamme ja katsotaan mihin se riittää.